sä, Dam? Moro, moro. Työväki podcast kolmonen. Pitkästä aikaa. Ollut vähän semmoista hiljaiseloa tuolla pitu somepuolella ja nyt otettiin sit homma haltuun takaisin. Ja itse asiassa Työväki kolmosen podcastiin piti tulla Atte Ståhle, mutta pelikausi loppui, niin Atte ei enää missään, eli ihan klassinen homma. Mutta Mika vastaa aina puhelimeen, kun siltä soittaa. Kyllä, se on just näin. Ja me voitais nyt lyödä tästä toi viime kausi pakettiin. Mitä siinä tapahtui, mitä siinä ei tapahtunut ja mitä ensi kaudella tulee tapahtumaan? Onko se valmis? En, mutta mennään. Mennään. No. Miten toi Työväki pelasi 7 peliä viime kaudella? 2 voittoa, joku hävitty jatkoaika. Mitä mieltä? Korjataan sen verran, että 8 peliä taidettiin pelata, mutta annetaan se Jori Lanteeksi, kun se ei nyt... Ei nyt sehän kauheasti tiedä mitään. Mutta joo, siinä oli aika semmoista vuodestorataa. Muutama hyvä peli ja muutama aika heikko. Ja pystyttiin kovinkin joukkoja vastaan taistelemaan, mutta sitten pystyttiin myös aika hyvin sukeltaa. Että semmoinen hyvä tasaisuus puuttui kyllä, tai loisti poissaolollaan niin sanotusti. Joo, se tulee sukelluksista mieleen se salvapeli, kun 16-6 tuli pataa ja ei hetken aikaa ole semmoista kylmetystä kyllä tullut. Mutta toisaalta nyt täytyy vähän lähteä soittelemaan menneisyyteen, nimittäin otteluvoitot sitten taas salpaa vastaan kyllä voimakkaasti heilahtanut pitupuolelle, että ehkä 4-1 tai 5-1. Joo, kyllä se täytyy sitä mainostaa, että vaikka menneet on menneet, niin... Niin ketä niitä muistelee niin, menneet? Onneksi ollaan voitettukin joskus salpa, mutta tosiaan joo, kyllä se oli... Ei se ihme sitten ollut, että Salpa loppujen lopuksi divari nousi, että hyvä porukka, mutta se oli vähän olo esitys kyllä meiltä. Mutta ei siitä se enempää. Onnittelut Salpalle. Joo, tätä kyllä. Kautta, jos joku sattuu katsomaan. Joo. Mutta ei siitä sen enempää, toi ihana vastustaja ja kiva vihollinen ja hyvä ystävä, mutta palataan tähän pituun vielä. Tässä on mulla kanssa tämmönen ihana vastustaja ja ystävä. Joo, kyllä me ollaan Jori kanssa hyviä ystäviä. Yes. Siitä pitu viime kaudesta. Vähän se heittelähti se pelitaso. Tuli vähän uusia pelaajia ja oli mun mielestä silti ihan semmonen... Me muuten jäätiin lohko viimeiseksi. Mutta oli silti ihan semmonen niinku... OK-esitys. Niin oli siinä. Et ei ne aika heittopussi oltu, vaikka niinku viimitteeksi jäätiin. No joo, Salpaa vastaan ne oltiin heittopussi, mutta muuten tosiaan ihan OK-pelejä. No joo, Blue Fox koton, Soittorasia koton ihan aika karmeita esityksiä. Mutta nääkin molemmat joukkueet pelasti divari. Karsinnois loppuvasti. Soittorasia nousi kans. Et hyviä porukoit, et kunnia heille. Mut sit muutamia pelejä, mitä tulee mieleen, niin Classic Unitedin vastaan vieraspeli. Pystyttiin pelaamaan kyllä todella hyvä peli, vaikka pinna vaan sit saatiin. Ja samoin sit Nipakos vastaan kotipeli, se oli hyvä esitys. Siitä saatiin pari pinnaa. Ja sit oli toi Vaasa-peli esimerkiksi koton ihan kamala peli, mut se sanottiin sit voittamaan. Huonolla pelillä voitettiin, hyvällä pelillä hävittiin ja se mun tasaisuus puuttuu. Sen teki toi Tika Juha aika hyvät pisteet siinä Vaasan pelissä. Oliko viisi nyyttiä vai mitä sieltä oikein tuli? Kyllä, ainakin 4 maalia teki. Mutta kyllä, sen takia maalitekijäksi me hommattiinkin. Kyllä. Ja Tommilla Aatukin siinä pelissä onnistui ja sen jälkeen ei sit meillä toinu enää kauheasti näkyäkään. Juu, kyllä se sitten oli. Sitten oli menoa divariin ja sitä kautta F-liigaan. Kyllä, Aatullekin onnittelu. Joo, loistavaa tekemistä. Ja karhuin totta kai. On sitä odotettukin Aatu tuota sun läpilöintiä. Nyt se tuli. Joo. Kakkosrajaa sen. Joo, just sen. Yes, okei, mutta semmoinen oli hei viime kausi. Ja nyt kun mä oikein lähden muistelemaan näitä menneitä, niin Mika, sullahan on valmentajan ollut tämmönen niinku tyylivalmentaja, että eka säilytää ja sit noustaa. Säilytää, noustaa. No kyllä välillä tiputaakin. Mut nyt ei tiputa. Nyt ei tiputa. Ajattelin, että onko se tässä kauden nousu? Onko nousupaineita? Ei, nousupaineita ei ole. Ei todellakaan. Lähdetään nyt siitä vaikka, että parannetaan viime kaudesta, siitä tynkäkaudesta. Tasaisempia esityksiä. Se olisi niin kuin se isoin juttu. Onko mitään uusia tämmöisiä pelaajia tai jotain? Onko jotain uutta tiedossa? Voiko paljastaa tässä? Ehkä nimiä kannat, mutta onko jotain? No ei nimiä, mutta kyllä tuossa nyt muutamia pelaajia on tulon päällä. Ja kovasti tässä nyt yritettäisiin semmoinen... Oikea valmentajakin saa, että mä saisin keskittyä joukkueen pyörittämiseen ja huvitoimikuntaan. Ja ehkä pelaamaan tuolla Työväki kakkosessa. Ai hemmetti, se on siis totta. No ei se kyllä siinä pieni siemen, no.
Kyllä se työväki kakkosessa, mä luulen, että tätä kuunnellaan kyllä innokkaasti, nimittäin se tietää 40 kaappia ensi kaudella. No juu, mä venäkko, että pelaa puolikautta. Meinaa, okay. Ei sun paikka kestä kokonaan. Niin juu. Mut päästetään Mika sinne tosiaan tuuletteleen kainaloita. Mä uskon, että olisi ollut työväen edustuksessakin kyllä vielä käyttöön semmosen vähintään ylivoimapelaajan. Joo, olen samaa mieltä. Veskukulmaa ja siihen keskustaan niin tapahtuu. Puhutaan Kankaan Vesasta. Joo. Kankaan Vesa on aika semmonen hyvä mies syöttämään. Joo. Kenen muut ottaisit? No hei, muuten nyt kun otettiin oikein puheeksi noin, tai ei otetakaan ihan vielä. Jatketaan tosta noin. Tuohon ensi vuoteen, mitäs Pitu lähtee sieltä sitten tavoittelemaan? Niin kuin sanoin tuossa äsken, niin semmoinen hyvä tasaisuus. Ja sillä lailla pystyttäisiin joka pelissä taistelemaan voitosta. Toki se vaatii taas paljon ja tarvii puolustaa hyvin. Ja sitä kautta sitten hyökät hyvin. Mutta se ennen kaikkea mä haluaisin semmoista tasaista suorittamista ja taistelua. Ne taitaa olla ne Pitun eväät voittamaan noita vastustajia. Minun mielestä. Tiukasti puolustetaan ja sitten hyvin nopeat vastahyökkäyksiä, niistä muutama koppa. Ja... Juu. Maaleja täytyisi tehdä kyllä kovemmalla prosentilla. Se on vaikeet maaliteko. Niin, no, ei se, sulle, on, se, on, se, muille. Muille tos, niin. Itse kun mä saan se maalitekopaikan, niin se on vähän semmoinen silmäkkiin sutasu vaan ja toivottavasti helähtää, mutta ei ole ihan kovasti helähtänyt kyllä. Kyllä mä muistan joskus tehneen maali, maskus. Mä syötin. Joo. Työnsi sulla pallo ja sä upea laukaus, mutta ei siitä sen enempää. Ei vitti sua ruveta kehumaan. Se oli hieno laukaus, mutta mä annan myös Lehtisen Mikon pisteen, että siinä on hyvä maaliedusta pelaaminen. Onko näin? Ei maalivahti enää yhtään mitään. Joo, Mikon, ison miehen siellä maalilla. Joo. Totta kai. Joo. Mihin me jäätiinkään? No, puhuttiin vähän siitä, että millaista ensi kauden tavoitet ja mitä siellä niin sit oikein, mikä homma. Joo. Ehkä siinä oli niinku menneisyys, nykyisyys ja tulevaisuus hiukan paketissa ja pitäisikö me päättää tämä pikapodcasti nyt sitten tänne? No jos ei sulla mitään järkevää sanottavaa enää ole. No ei, mä voisin kysyä, että Mika, tai kysytään, niin otetaan semmoinen vähän kevyempi osio, että mitäs sulla Mika nyt kuuluu? Mä kuulin, että sä oot ostanut mökkiä tuolta Mäntyniemestä. Juu, ei oo sit, tai se on, ei oo se sama Mäntyniemi, missä tuo presidentti vierailee, mut kuitenkin juu, siellä on semmoinen pieni rantahuvila. Missä tullaan viettää ihan iltoja perheen kanssa ja hyviä ystäviä kanssa. No, mä odottelen kutsua, jos kopsahtaa joskus vai? No, saattaa. Posti kiertää kyllä. Kyllä se joskus tulee. Mut mä en tuu sit ennen, kun sä oot saanut sen sun kaasukäyttö sen jääkaappis toimimaan. No joo, siinä voi kans. Mä kuulen, että siinä oli vähän asentamista. Siinä voi vielä mennä hetki, mut... Sä olet kuulemma katsellut sitä 2 tuntia eilen. No, sanotaan 3 tuntia. Te ei lähtenyt katseella käyntiin. No joo, ei. Käytin syyden vaihto siinä oli, mutta... Se on vähän niin kuin vaihtas right and left. Joo, ei se helppo. Ei ole just sitä. Ei onnistu 3 tuntia. Oikeet se oli. Okei. Okay. Ei mulla sitten enää varmaan mitään. Ei mullakaan. Hei, palataan asiaan ja toivottavasti saatais, jos nämä podcastit nyt vielä jatkuu, niin jotain muutakin kuin tämmöisiä vanhoja patuja, niin kuin minä, Puli ja Jaska tähän. Saatais vähän semmoista uuttakin näkemystä tähän hommaan. Meillä menee helposti tää tämmöiseksi. Joo, kyllä sieltä täytyy uutta verta niin sanotusti saada mukaan. Ja tosiaan silleen pahoittelut, että tämä some on ollut aika hiljaisella, mutta se oli vähän sellainen tietoinen valinta, kun korona hiljensi meidät, niin pidettiin sitten vallan hiljaisella, että eiköhän tätä tästä aktivoidu. Kyllä, ei lähdetty höntyilemään vasemmalle oikealle, annettiin THL tiedottaa. Just näin. Me ei puututtu siihen, antaa viisaampia päättää. Juuri niin. Hei, mä kiitän teitä kaikki kuulijoit ja Mika sua kanssa ja toivottavasti nähdään taas joskus. Ja... Juu, ja toi terveisiä ihan jokaiselle, ihan kaikille ja... Onnittelut ja karhuille myöskin tuosta F-liiga-paikasta. Nimenomaan, onnittelut sinne kanssa. Hieno homma. Ei muuta kuin palataan sitten, kun on taas asia. Moi moi! Moikki!